Nyt ajellaan sitten tällaisella pikkusen niinku enemmän ajetulta Teslalla. Voiko sanoa, että on sisäajettu? Kyllä se pikkuhiljaa alkaa olla. Missä sun mielestä menee se raja, että auto alkaa olla parhaimmillaan? Se 500 000 paremmalla puolella. 500 000. Paljon meillä nyt on sitten mittarissa tässä autossa? Sehän se tässä nyt on varmaan se tärkein asia. Nyt on 502 947 kilometriä. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Kerro nyt ensin vähän, että kuka sä oot ja mikä tää auto on? No, Oskar, ja tää on 2014 Tesla Model S 85. Eli onko tää niinku niitä ensimmäisiä Model S vai oliko niitä vielä aikaisemminkin jo tullut? Tää ei ole ensimmäistä vuotta, mutta tää on sitä ensimmäistä korimallia. Joo. Eli Jenkeissähän se tuli myyntiin jo 2012 ja Euroopassa 2013 ja tää on sitten 14-vuotinen. Okei, mutta kumminkin voi sanoa. Käytännössä sama takavetoauto. Mutta ei tiedä mikä olisi niinku sarjanumero Suomeen tulleista. Tai monesko Suomeen tullut Tesla? En tiedä monesko tää on Suomeen tulleista, mutta tää on niitä alkuperäisiä Auto-Outlevin tuomia. Joo, ja siis nyt täytyy kertoa, että mähän on ollut tämän auton kyydissä ennenkin. Mä oon ajanut tällä. Siis ihan näitä ensimmäisiä mun sähköautovideoitakin niin on Rantasen Antin kanssa ajettiin, kun hän omisti tämän auton silloin. Sama auto. Joo. Mut miten tää sulle tuli? Se tuli vähän monen mutkan kautta. Mä itse asiassa 8 vuotta ennen kuin mä tämän auton ostin, tää on nyt ollut mulla 4 vuotta, niin 8 vuotta ennen sitä, niin mä silloin jo vähän haaveilin Model S:stä. Mun ensikosketus näihin autoihin oli itse asiassa Gran Turismo 6 pelin kautta. Joo. Ja mä sitten alun perin kiinnostuin pelkästään ulkonäön perusteella tästä autosta ja sitten mä aloin kaivamaan, että mikä auto toi on. Ja sitten siitä alkoi semmonen niinku taustalla pyörinyt semmonen niinku pieni sähköauto pakkomiele, joka sitten välillä vähän unohtui ja välillä se taas sitten muistui mieleen, mutta se ei koskaan realisoitunut, kun autot oli siihen aikaan niin tyyriitä. Silloin mä naureskelin sitä, että ehkä sitten 10 vuoden päästä on varaa ostaa tommonen yli 100 tonnin Tesla. Niin 8 vuotta siinä meni ja sitten mä jossain kohtaa, kun mä kypsähin plugari Volvoon, kun se akulla ei päässyt kun se 40-50 kilsaa, niin mä rupesin sitten katsomaan, että jos mä ostasin täyssähköauton ja sitten tuli kuunneltu sähköautomiehiä ja olisiko se ollut Lauantai-kaljat se jakso, missä Antti kehui maasta taivaaseen tätä autoa ja sitten mä ajattelin, että ehkä sitä voisi ostaa pikkuhiljaa, kun tuommoista on halunnut enemmän ja vähemmän välillä niin siis vaan kävi, että mä viikko siitä, kun mä sain päähän sen, että se auto pitää ostaa, niin se Eli ostit sä tän suoraan Antilta? Joo, mä ostin tän suoraan Antilta. Okei. Saaks kysyä, että paljon sä maksoit silloin tästä? Mä maksoin tästä 21 toukokuussa 35 000 euroa. Joo. Tää taisi olla nettiauton halvin Tesla silloin. Joo. Ja mitä tästä nyt voisi saada? Mä sanoisin, että ehkä 15 000 voisi olla semmonen, että saattaisi löytyä ostaja. Joo. Sehän nyt on paljon ajetussa autossa aina, että ne ei löydä omistajaa ihan yhtä nopeasti kuin vähän ajetussa. Mut sit taas toisaalta niin mun mielestä tämän auton, vaikka tää on 500 000 kilometriä ajettu, niin tää on ollut yksityishenkilöllä koko ajan. Vai onko siitä ekasta omistajasta? Ekasta omistajasta ei ole tietoa, mutta mä oon, jos ei autoliikettä lasketa, niin mä oon tämän auton 3. omistaja. Joo. Että täällä on niin suhteessa matkamittarilukemaan ollut aika vähän omistajia. Joo, ja siis sillä, että kun tää ei ole taksi ainakaan ollut tiedettävästi. Joo, ei ole ollut taksi. Että sillä, että ne 3 henkilöä on pitänyt tätä niin kuin omana autonaan kuitenkin. Että ei ole sillä ehkä, että on pidetty hyvin luultavasti tää auto. Juu, no mä oon varmaan se, joka tätä on kaikista huonointa. Eli paljon täällä oli silloin ajettu, kun sä ostit? Olisiko ollut 296 000? Joo. Eli sä oot nyt sit pistellyt tähän yli 200 000. Vähän päälle 200 000. Siinä monessa vuodessa? 4. 4.
semmonen 50 tonnia vuoteen. Aika paljon sulla tulee kilsoja sitten. Joo, se suuri osa tulee niinku, siis ihan roadtripeistä ja huviajelusta. Niin. Ettei työmatkaa ole 100 kilometriä päivä. Ei, se ei ole kuin vähän reilu parikymmentä kilosaa se työmatka. Mut tosi niinku Timmi tässä on tää kyyti edelleen, että tää ei ole mitään löllöilyä eikä kuulu mitään nitinöitä eikä natinoita. Et veikkaan, että se Model 3 olisi jo vähän pienemmillä kilometreilläkin. Niin näissä on ehkä vähän laadukkaammat materiaalit ollut, kun silloin on pitänyt tehdä semmonen auto, joka oikeasti houkuttaa muunkin kuin sähköisyyden puolesta. Tää on kyllä ihan valtava kokoinen tää näyttö tässä. Ei missään autossa ole näin isoa näyttöä uudessa enää. Niin, ja mitä sitten reilu 10 vuotta sitten, niin toi oli ihan järkyttävän kokoinen näyttö. Eikä täällä niinku muutenkaan näy mitään kulumaa näissä ovissa. Onko penkit säilynyt hyvänä? Voidaan kuvata niitä. On säilynyt yllättävän hyvänä. Tuossa näkyy kuljettajan tuossa istuimessa näkyy niinku pientä ryttyä. Ryttyä näkyy siinä reunassa, mikä yleensä kuluu puukki. Mutta nämä on sen verran kovat nämä penkit, että mä luulen, että näin sen takia on revennyt. Joo. Ja takapenkille ei varmaan istunutkaan pahemmin kukaan. Ei. Siis se on aikana ainakaan. Joo, mun aikana siellä ei ole kuin pelkästään, jos me ollaan kaveriporukan kanssa tehty mökkireissuja, niin silloin siellä on joku istunut. Eli tässä tarvii ton adapteripalikan sitten, kun lähtee latailemaan pikalaturille. Niin... Joo, se on, ja sehän ei ollut asia silloin, kun tää auto tuli. Ei tainnut CCS-säkään oikein olla asia silloin vielä. Mutta toi on kyllä, siis jos jollain ei ole vanhassa Model S CCS-adapteria, niin se on mun mielestä kyllä ihan pakollinen nykyään. Tai siis kyllä pärjää, jos ajelee niin kotilatauksen varassa ja sitten on muutama V2 superi ympäri Suomea. Onko sulla nyt miten pitkältä ajalta kulutuslukemia tiedossa? Mulla olisi Teslafissa varmaan sen 200 000 kilometrin keskikulutus. Tossa on mulla nyt on 71 000 on toi pisin. Se on 204. Joo. Muistaakseni mulla on koko auton historian keskikulutus vähän päälle 210. Joo. Koska 200... Eli 21 kilowattituntia satas. Joo. 21,5 taisi olla mitä valmistaja lupaa. Et se on hyvin lähellä sitä. Mut no, suuri osa mun ajoista on maantieajoa muutenkin. Niin joo. Siitähän se tulee. Et sillain niinku aika kohtu. Mut latailit se kotona vai pikalatureilla vai miten? Suurin osa niinku arkilatauksesta tapahtuu kotona. Et periaatteessa mä voisin töissäkin ladata ja itse asiassa ekat 7 kuukautta mä olinkin työpaikkalatauksen varassa. Muutin semmoiseen asuntoon, missä pystyy lataamaan. Oliks tässä vielä ilmaiset superit? On. Eli sä voit mennä mihin tahansa Tesla Superchargerille ja ladata ilmaisiksi? Juu. Ja koko lopun elämän. Auton tai sun. Luultavasti auto kyllä loppuu aikaisemmin. No, se jää nähtäväksi. Se on vähän ollut semmonen kaninkolo itse asiassa se ilmaiset superit, kun sit tulee ajettu paljon enemmän. Joo. Aikaisemmin mä ajoin noin ehkä 15-20 000 kilometriä vuodessa. Ja siellä plugarilla tuli vielä vähemmän, kun koitti koko ajan hysteerisesti mennä pelkästään sähköllä sillä. Niin ja nyt on sit käytännössä yli tuplat, mitä mulla tulee vuodessa. Ja se on tosiaan suuremmaksi osaksi mä ajelen huvikseen. Niin. No nythän sitten tietysti kaikki kiinnostaa, että mitäs tässä on tarvinnut korjailla että puolen kilometrin aikana, tai ainakin sen sun 200 000, viimeisen 200 000 kilometrin. No, mä luulen, että mä oon omistajista se, joka on vetänyt sen lyhimmän tikun siinä, eli mulle on tullut todennäköisesti eniten korjauksia. Se ei oikeastaan ole mikään yllätys. Ei ollut, eikä se ollut missään kohtaa. Mä tämän auton ostin, niin mä kyllä tiesin, että mitä paljon ajettu auton omistaminen on. Mulla on ollut aikaisemminkin yli 500 000 ajettuja autoja. Ei se sinänsä mikään ei tullut yllätyksenä. Mä olin kohtalaisen perehtynyt siihen, että mitä kaikkea näistä menee. Mut mulla nyt on mennyt perusalusta osaa. Sitten oli tossa muutama vuosi sitten toinen etujousi katkesi siinä 400 000 kilsan paikkeilla. Eli tässä on rautajouset? Juu, tässä on rautajouset. Tää on melkein niin karvalakki kuin mitä vaan saa. Mutta ainoat niinku isommat mitä tähän on, niin
moottorin, se roottorin jäähdytyksen Stefa alkoi vuotamaan tuossa muutama vuosi sitten. Niin sitten kun ei ne tarvikestefat oikein tunnu pitävän, niin tässä on nyt toi Kokkolan autohuollon se nestepääty, missä se ei pääse enää vuotamaan. Jep. Eli sä käytit yhden kerran siellä Kokkolassa tätä vai? Tästä on aikaisemmin, tää on laakeroitu aikaisemmin uudestaan yhdellä toisella pajalla. Joo. Niin mut kun ei ne tarvikestefat pitänyt, että se käytin siellä vaihettavana 2 otteeseen sen Stefan ja se kesti sen 20 000 kilometriä ja mä totesin, että nyt eliminoidaan se ongelma sit pysyvästi ja sit Jessellä oli siihen sopiva tuote. Joo, mutta se ei ole aiheuttanut mitään ylikuumenemista sitten ei ainakaan jäähdytyksen niin... Siis mä en ole huomannut mitään mun normaalissa ajossa, niin mitään erikoista. Mä en ole radalla ajanut sen jälkeen, kun se on tehty. Et ehkä siinä se saattaisi näkyä se ero. Joo. Mutta en ole radalla ajanut sen jälkeen, kun se on tehty. Normikäytössä niin ei... Sä oot ajanut joskus radalla vai? Juu, on. Täällä on käyty muutaman kerran Alastarolla ja sitten on ajettu jäärataa ja sitten mä oon käynyt Nürburgringillä tällä kerralla. Okei. Tää on kaiken nähnyt kohta tää auto. No se on vähän ollut tarkoituskin. Niin. Vielä noihin tukivarsia, onko niitä tällaisia kulutusosia? Juu on. Jarrut? Jarrut on melko lailla... Mä oon takaa vaihtanut palat. Edestä pitäisi nyt ennen kesälomareissuun vaihella. Mä oon vähän laiska. Mutta sä et oo sun aikana vaihtanut levyä kertaa? En oo. Ne alkaa pikkuhiljaa ole vaihtokunnossa. Voi olla, että joutuu ennen kesälomareissua vaihella. Mä uskon, että ne on alkuperäiset. Joo. Entäs miten noita tukivarsia, puslia semmoista? Yhden kierroksen mä oon pistänyt joka nurkkaan. Joo. Vedit sä kaikki kerralla vai pikkuhiljaa? Joo. Ehkä joku järkevämpi olisi vaihtanut kaiken kerralla, mutta niin. Mä oon vähän laiska ton auton huoltamisen kanssa. Niin. No oot sä laskenut, että paljon sun aikana on mennyt huoltoihin rahaa? No se oli aika kallis se moottoriremontti silloin, että se oli yli 2500 €. Ja sitten myöhemmin se oli, olisiko se ollut se nestepäädyn vaihto 1900 €. Ja sitten on kaikkea pikkunippeleitä sinne tänne ja tonne, niin kyllä tässä ollaan reilusti yli 5 tonnin korjauskuluissa tässä kohtaa. Mä en ole laskenut sitä. Ehkä osittain se, että mä en ehkä itekään halua tietää paljon siihen on mennyt rahaa, enkä mä tätä autoa pidä niinku... No mutta eihän se ole kuin vähän yli tonni vuodessa, jos ajattelee. Niin siis, no voi se silleenkin ajatella, mutta en mä koskaan ajatellut, että tää auto on niinku mikään ultimaattinen rahan säästäjä. Niin. Et vaikka siinä nyt sitten tulee ajettua ja ilmaisilla ämpäreillä, että se voi olla, että se on vähän plus miinus nolla tässä tilanteessa, mutta, niin. mutta en mä tätä missään kohtaa niinku ajatellutkaan, että tää olisi täysin ilmainen auto omistaa. Joo. No miten sitten akku? Onko sitä vaihdettu? Ei ole vaihdettu. Ei ole tiedossa koko autohistoriaa ajalta, että sillä olisi tehty yhtään mitään. Joo, mä kysyin ja Antilta, että onko sen aikana tehty akulle jotain, niin Antti ajoi vissiin sen niin kuin jostain 70 000. Joo. Pari sataa. Joo, ja sit se on ollut mulla sen jälkeen tää auto. Niin ei oo kummallakaan meistä tiedossa, että olisi tehty yhtään mitään. Ja mehän tehtiin tälle akkutesti tuossa, oliko se tammikuuta, niin tämähän oli aika hyvässä kunnossa ainakin sen testin mukaan. Juu, siltä se vaikuttaa. 88% oli se terveydentila, eli kyllä todella hyvä mun mielestä kilometreihin nähden, mutta se silloin itse epäilit, että tässä voi kuitenkin olla jotain. Niin, onhan näissä ollut kaiken maailman tiiveysongelmia ja niin edelleen. Et mä veikkaan, että sit kun se menee, niin se menee spontaanisti. Mutta sä et ole käyttänyt missään tarkastuksessa? En. Kun mä en usko, että sitä akkua kannattaa alkaa korjaamaan näillä kilometreillä. Mä sitten itse mieluummin ottaisin tähän näin tuoreemman, paremmin lataavan, vaikka 90 akun. Millaista pikalatausttehoa tää sitten ottaa? Keskiteho on 10-80, ehkä 65-70 tällä hetkellä. Et se on aika rauhallista se lataaminen. Joo, kyllä.
Eli uudella voisi päästä sitten mihin 100 nurkille Juu, keskitehossa. juu. No jotain semmoista huomattavasti nopeammin. Mä vertailin niitä käyriä ja laskin, että 15-20 minuuttia niin kuin matka-ajossa pitkällä stopilla saattaisi säästää jopa. Joo, Mullahan se nyt ei ole maailmanloppu, kun mä ajelen vapaa-ajalla, mutta kyllähän se olisi ihan kiva. niin. Kiva varsinkin sitten, kun tulee se päivä jossain kohtaa, että se on joka tapauksessa pakko vaihtaa tai korjata. Niin. Mites nämä sisustausat ja ovenkahvat? Eikö ne ole vähän sellainen tyyppivika toi ovenkahvat? Joo, ne on. Antti vaihatti kolme 4 kahvasta silloin sen aikana tästä näin. Et nyt mä uskoisin, että se on kyllä enemmän oven johtosarjan puolella, mutta tää jostain syystä polttaa kahvojen sulaketta. Okei. Sulaketta mä en oo sitä kerennyt ratkomaan tässä, niin ei niinku sinänsä ne kahvat ei, mä oon itekin vähän yllättynyt. Tossa oli toi oikean puolen etukahva, niin se tuli liian ulos hetken aikaa, mutta se lähti ihan kalibroimalla. Joo. Ja mites tuo maalipinta on kestänyt? No, Onko jouduttu jotain maalaamaan jossain? ei oo jouduttu mitään maalaamaan. Onhan se varsinkin tosta keulasta aika rujossa kunnossa paikotellen, mutta toisaalta on tällä ajettukin aika paljon. Niin. Mä en oo sille tehnyt mitään mutta ei oo mitään niinku, ei se hilseile pois tai mitään hirveän dramaattista. Joo. Näissähän kori ei ruostu, kun se on alumiinia. Niin, kyllä. Toki kyllähän sekin hapettuu, mutta se ei lähde ihan samalla tavalla. Niin. Ballasteja ja polttimoita mä oon etuvaloihin, kun tässä on Xenonit, niin niitä mä oon vaihdellut. Siihenkin löytyi edullinen ratkaisu, kun selvisi, että tuossa Ford Focuksessa on samat ballastit, niin Okei. löytyi halvemmalla. Mites monet renkaat oot joutunut vaihtaa? Oiskohan mulla toiset talvirenkaat ja sitten onks mulla mennyt 3 settiä kesärenkaita. Joo. Toki se, että täällä on satunnaisesti ajettu niin kuin kerran 2 kesässä radalla silloin aikaisemmin ja sitten Niin. En mä nyt ihan hirveän varovasti tällä on ajellut, niin kyllä se huomaa, että takarenkaat kuluu nopeammin kuin Joo. eturenkaat. Mites lämpärin nämä PTC-vastukset? PTC-vastus on, muistaakseni Antti vaihatti sen silloin, että silloin Antti-aikana se muistaakseni se hajosi silleen, että se hajosi oikein pamahduksen kanssa. Joo. Ja sitten mä oon itse ennakoivasti vaihtanut ton akulämppärin tästä näin. Joo. Ja se oli itse asiassa ihan hyvä idea, koska se oli alkuperäinen se lämmitin. Niin. Niin ajattelin, että se on paljon kivempi vaihtaa, kun se ei ole hirveän kallis. Se oli ehkä, mitä se oli, 186 €. Joo, ja joo. näissä takavedoissa se on helppo vaihtaa, kun toi frunkki on käytännössä tyhjää täynnä. Niin. Niin helpompi ja mukavampi, kun se saattaa polttaa sen sulakkeen samalla sit, jos se menee oikariin, niin mä Joo. vaihoin sen sitten ennakoivasti tähän näin. Muuten semmonen, että onko tähän vaihtu laakereita, pyörälaakereita? Taakse mä vaihoin ja nyt olisi tarkoitus ennen kuin mä lähden sille lomareissulle, ne vaihtaa eteen. Et mun mielestä toi oikeanpuolimmainen ääntää välillä. Mä en kyllä ainakaan kuule mitään. Ei se nyt, Sä varmaan oot harjaantuneempi. Joo, siis se, musta tuntuu, että se on se suurin ongelma siinä, kun ajaa samalla autolla paljon, niin on se, että tulee vähän semmonen, että mikä ääni toi on. Niin. Ja sit niin, se voi olla joku ääni, mikä on kuulunut aina. Niin. Ja sit sä rupeat kuuntelemaan sitä lisää ja sit sä oot silleen, että no niin, että nyt on taas joku uusi juttu ja sit oikeesti ei välttämättä ole mitään merkittävää. Niin. No mikäs tän auton paras puoli on? Mun mielestä tän auton paras puoli on se, että tää on mukava matka-ajossa. Joo. Entäs huonoin puoli? Huonoin puoli on ehkä se, että paljon ajettu auto vaatii kohtalaisen paljon huomiota niin korjausten puolesta. Että on se kiva, jos auto ei tarvitse ikinä korjata, mutta ei se maailma siihen kaadu. Oot sä Teslalla käyttänyt missään korjauksessa? Kerran, siitä muuten hyvä kun mainitsit, meinaan tästä on ilmastoinnin kompressori vaihdettu ja se itse asiassa se vika ei ollut siinä,
vaan se löytyi sitten myöhemmin johtosarjasta hapettuma. Mut sekin oli sinänsä ihan hyvä, että se on nyt vaihdettu ennakoivasti, mutta se oli tosiaan se johtosarja hapettuma-ongelma oli semmonen, että mä en löytänyt sitä millään itse, niin mä vein sen silloin Teslalle. Joo. Ja sit on useampi vuosi aikaa, että silloin ei ollut ihan niin paljon niin kuin Tesloihin perehtyneitä kolmannen osapuolen korjaamoja tarjolla. Ja sitten mä oon sen jälkeen kerran käyttänyt tän takaisin kutsunnassa, kun tästä vaihdettiin ton keskinäytön muistipiiri. Ja sitten samalla ne vaihtoi sitten 4G-modemin tähän näin. Joo. Sen joutui kyllä omasta pussista. Tuleeko tähän vielä päivityksiä? Semmonen 2-4 kertaa vuodessa. Joo. Ja ne on yleensä bugikorjauksia. Et kyllä toi alkaa varmaan softapuolen tuen puolesta olla aika ehtoon puolella toi näyttö. Toki tähän vois vaihtaa uudemman näytön, mutta mä nyt ajattelin, että mennään tolla, kun en mä sen kummemmin kaipaile niitä ominaisuuksia, mitä se uusi näyttö toisi tullessaan. On toi ehkä vähän todella haaleen väreiltä toi näyttö. On, mutta se ei ole vielä jostain syystä lähtenyt kuplimaan. Se on vähän tyyppivika näissä, että se laminointi pettää, mutta tässä se ei jostain syystä, se ei ole alkanut kuplimaan. Joo. Android-puhelin, mikä roikkuu siinä, niin se on OpenPilot-niminen kolmannen osapuolen autopilotti. Joo. Niin tämähän on pre-AP-auto, eli tässä ei ollut mitään autopilottia aikanaan, niin ton kautta sen sai sitten retrofitattua. Eli miten se nyt sitten, mihin se kytketään? Se tulee tosta tuulilasista USB-kaapelia pitkin tonne kojelaudan sisään johtosarjaan, jossa on sitten Panda-niminen palikka, joka muuttaa sitten ton kameramodulin komennot CAN-komennoiksi, ja sitten siellä on CAN-väylässä on parastus ohjaustehostimelle. Okei. Eli sitten se, mitä toi kameramoduli tekee pyyntöjä ohjaukseen, niin se muutetaan CAN-paketeiksi ja sitten Eli nyt sulla on ilmeisesti se päällä. On. Ja se myöskin lukee etäisyydet vai? Joo. Mulla ei tässä tällä hetkellä se vähän nypyttää, kun mulla ei ole kaasupolin-emulaattori tässä, eli se joutuu silloin tökkimään vakkari plussaa ja miinusta. Joo. Ja sitten mulla ei ole tutkaa tässä, eli se nojaa pelkästään tuohon kameraan, niin se ei ole niin tarkka kuin se voisi olla. Mulla on ollut pitkään hyllyssä AP1 Teslasta toi tutka, mikä sopisi ton kanssa, mutta mä en oo saanut aikaiseksi vaan laitettu sitä tonne auton keulaan. Joo. Niin se parantaisi vielä sitä pikkasen. Tässä on iso miinus on ehkä se, että kun tässä ei ole uudemman auton ohjaustehostinta, tässä on täysin tyhmä alipainetehostin, niin toi OpenPilot ei pysty painamaan jarrua ollenkaan. Se pystyy vaan regenillä jarruttamaan. Joo. Mikä nyt pitää olla vielä enemmän hereillä kuin mitä ehkä AP-autolla. Mutta mä huomaan ainakin yhden hyvän puolen tässä. No? Sä et oo koskenut rattiin tässä moneen minuuttiin. Se on vähän siimaa enemmän. Juu. Eli sä voisit ilmeisesti ajaa vaikka kuinka pitkään ilman. No, niin kauan kuin ei tule mitään häiriötekijöitä. Toki toi tien kunto vaikuttaa esimerkiksi oleellisesti siihen. Joo. Mulla on vanhempi versio tosta softasta, niin se ei osaa ajella ilman kaistaviivoja. Joo, se oli mielenkiintoinen. Saaks noita uudempiakin autoja? Tietääkseni saa. Sitten mä en ole ihan varma, mistä sitä johtosarjaa saa, mutta pitäisi saada uudempiin autoihin, että jos se Tesla oma autopilotti ei. Entäs muut merkit? Itse asiassa tää on alun perin ollut muille merkeille. Et se oli ihan alun perin oli muistaakseni Hondaa ja Toyotaan tarjolla. Et tää on aika pieni osa Tesloista, mihin on asennettu, että sitä on enemmän muissa automerkeissä. En tiedä kuinka yleisiä on jo Suomessa. Joo. Et mä tiedän itteni lisäksi tällä hetkellä yhden, joka ajaa Pre-AP Teslalla OpenPilotilla. Joo. Ihan sama, että ajaako auto vai kuljettaja, mutta se on aina kuljettajan vastuulla katsoa, että se auto ajaa oikein. Niin. Et ei se mä en oo ottanut sitä silleen niin, että vois
niinku tehdä jotain muuta samalla kuin ajaa, vaan se on enemmän se, ettei tule niitä niinku pieniä mikrokorjauksia pitkällä automatkalla niin paljon. Et talvella on tullut ajettua enemmän käsipelillä, ihan vaan sen takia, kun ei näy kaistaviivat. Joo. Niin ja sitten kesäisin, kun kaistaviivat näkyy hyvin, niin toi toimii aika hyvin ja välillä on toista tuntiakin pystynyt ajaa koskematta rattiin. Tää nyt on vähän semmonen tie, että tää nyt ei ole ehkä ihan optimi tähän näet, kun täällä on kaistaviivat katoilee välillä ja tässä on nopeusrajoitus muuttuu ja niin edelleen. Joo. Nyt meillä on täällä sitten Oskarin Teslan edellinen omistaja haastattelussa. Antti, miten kauan sulla oli toi Tesla? Sillä mulla on vajaa 3 vuotta. Paljon sä ajoit sillä? Mä ajoin sillä 220 000 vähän muistaakseni. Eli sä ostit sinne alle mitä 100 000 ajet? Ja se on 75 taisi olla mittarissa, kun mä ostin sen ja sitten mä myin sen, niin se oli 29 jotakin. Okei. Reilu 290. Joo. Ja alkuperäinen akku käsityksen sun mukaan. aikana ei vaihdettu akkua? Ei. Moottorisinta meni kerran takuuseen. Siis vaihdettiinko se moottori vai Vaihdettiin. Okei. Mitäs kulutusosia, muistatko? Joo, muistan. PTC-hiitteriksi se lämmityselementti. Joo. Niin se on vielä lämpöpumppu niissä alkupäävehkeissä, niin se meni vaihtoon kerran. Oli aika rapeat pakkasta, olisiko jotain 25-30 pakkasta ja olin ajamassa työkeikalla Joensuuhun. Joo. Yhtäkkiä rupesin, että mitä tämä oikein hirveä lämmintä ilmaa. Se on hönkäys. Et alle 10 asteesta ilmaa sieltä tuli. Joo. Niin se oli aika rapsakka, 1400, kunhan se maksoi. Joo. Tää oli joskus 20, kai se olisi ollut. Ja sitten niitä kahvoja. Niin. Se on semmoista kulutustavaraa, että niitä ovenkahvoja pomppaa sieltä rungosta ulos. Niin ensimmäisen vuoden sisään ne oli kaikki korjattu tai vaihdettu ja sen jälkeen vielä korjailtiin muutamaan otteeseen. No entäs sitten tukivarsia, puslia? Ei, niitä ei mennyt. Joo. Pissapojan pumppu vaihdettiin kerran. Entäs 12 voltin akku? Ei, mutta se maadotukset fiksattiin kertaalleen. Mä en muista, että sitä 12 voltin akku olisi vaihdettu. Joo. No millainen kuva sulla jäi siitä autosta silloin, kun sun aikana? Tosi hyvä matkanteko auto. Teslahan sitten nerfasi niitä latausnopeuksia jossain vaiheessa. Eli se Superille kun menit lataamaan, niin siinä kesti huomattavasti kauemmin kuin aiemmin. Joo. Se on sitten negatiivinen juttu. Mä käytin tosi paljon sitä tuplalaturia, kun se on 22 kilowatin AC-laturi, niin sillä AC-latauksella tuli ladattua, jos nyt tähän väärin muistin, niin reilu 65%, joka olisi ollut AC-latausta. Niin, vaikka sulla oli ilmaiset Superit. Kyllä. Mutta hyvä auto oli monella tapaa. Suurin murheenkryyni oli ne kahvat. No mitä sä sanoisit nyt niille, jotka harkitsee käytetyn sähköauton ostamista? No, mun mielestä se ei ero merkittävästi minkään muunkaan käytetyn auton ostamisesta. Niin. Et ei se nyt, siis totta kai on huonoja ja hyviä yksilöitä. Ei nämä nyt mun mielestä mitenkään merkittävästi huonompia tai oikeastaan millään tasolla huonompia ole kuin käytetyt polttisautotkaan. Niin. Et ihan siis hyvin samanlaisia ongelmia kuin mitä olisi ollut paljon ajetussa polttiksessakin. Et suurin osa niin harmasta hiuksista tulee siitä, että johtosarjat hapettuu ja hankautuu puhki ja tämmöstä, niin mille käytännössä mikään moderni auto ei ole immuuni. Niin. Et en mä varsinaisesti niin pelkäisi, mutta sen verran pitää kyllä sanoa näistä niin alkupään Sistä, että näissä on kuitenkin sen verran askarreltavaa, että jos ei halua kaivaa koko ajan lompakkoa taskusta, niin pitää kyllä pikkasen pysyä työkalut kädessä. Joo. No kuinka kauan sä meinaat täällä vielä ajaa? No, mä ajatellut, että mä ajan täällä niin kauan, kunnes mä kyllästyn. Okei. Se ei ole vielä näköpiirissä. Ei ole toistaiseksi ainakaan. Joo. Sit kun mä keksin jotain
semmoista tilalle, että tulee semmonen niin kuin pakkomielteinen, että pakko saada toi auto, niin sit se vaihtuu. Sitten se vaihtuu siinä kohtaa toiseen, mutta vielä ei ole tullut semmoista autoa että onhan nuo uudemmat tässä ihan kivoja, mutta ei niinku semmonen, että kun on koeajon jälkeen hypännyt tämän puikkoihin takaisin, niin ei ole, niinku koskaan ei ole tullut semmonen olo, että olisi menettänyt merkittävästi jotain. Niin. Et matkantekokykyhän on kehittynyt niinku uudemmissa autoissa, ne on ihan eri tasolla kuin tämmöisessä vanhassa. Niin. Ei tän niinku muuten mun mielestä ihan hirveästi häviä niinku 10 vuotta uudemmalle autolle. No mut hei, kiitos paljon, että päästiin nyt tän 500 000 kilometriä ajetun Teslan kyytiin. Ja paljon sun tulee vuodessa? Oliko se 50 tonnia? 50 tonnia suunnilleen. No sovitaanko, että sitten kun sulla on 600 000, niin tehdään taas seuraava video tästä? Voidaan tehdä silloin. Eli parin vuoden päästä. Katsotaan, onko tää auto mulla vielä silloin. Ei muuta kuin toivotellaan hyviä kilometrejä. Kiitos. Ilmeisesti on kuitenkin ollut aika mieluisia, kun ei ole vielä vaihtunut. On, ehdottomasti. Mut hei, käykää tilaamassa kanavaa ja käykää kommentoimassa. Uskaltaisitteko itse ostaa nyt 500 000 kilometriä ajetun Teslan tai ajella tällaisella? Mun täytyy ainakin sanoa, että ei tää nyt häviä niinku tässä kyydissä näin vieressä istuen niinku mitenkään. Ihan hyvälle ja uudelle tuntuu edelleen, että olisi voinut kuvitella, että olisi vähän semmonen rämisevämpi, mutta ihan hyvältä vaikuttaa. Eli kommentoikaa, tilatkaa, tykätkää ja palataan seuraavaan sähköautovideoon. Bye bye! Bye bye!